Miksi mä en löydä? Onko tässä olla jotain? Tää on mun ensimmäinen kuva. Eric Clapton. Kun meillä oli muutaman kaverin kanssa tällainen alle 21 niminen näyttely tässä Jukka Malle-museon kaapeli käytävillä, niin tämä muun muassa oli mukana. Tämä otin siis 14-vuotiaana ja tämä kuva pöllittiin näyttelystä. Mä olin aika ylpeä. Mä lähdin niin kuin käsittelemään kuvia sillä tavalla, että kuvasin mustavalkoisia printtejä, mutta väritin niitä. Eli mä niin kuin toin uuden, niin kuin, ehkä sellainen tietty surrealistinen tai epätodellinen oma mauste mukaan kuviin. Tässä on sekä kemikaaleilla että lasuriväreillä. Samalla niin kuin mähän, musta tulee sekä meikkitaiteilija että pukusuunnittelija. Ja nämä kaverit kun näkee, että jumalauta, hyvännäköinen paita, mistä ton saa? Harry Gaines kultsalla vuonna 1971. Tavallaan nämä on mun päiväkirja. Että nämä on vuoteen 2006. Silloin mä lopetin ihan lopullisesti lopetin niin kuin kuvien printtaamisen. Että sen jälkeen kaikki on ollut digitaalista. Digitaalisuudessa on se ihana asia, ettei tarvi seistä pimiössä ja uittaa kätensä johonkin niin kemikaaleihin. Sitä on tullut tehtyä aivan liikaa. Tämähän tila, missä me nyt ollaan, tämä oli ennen meidän pimiö. Meillä oli iso pimiö täällä. Ihmiset on mun keskeinen teema. Ihmisenä olemisen helppous, keveys, angsti, ihanuus, loppumaton jotenkin vaeltelu, niin se kiinnostaa mua. Että se ei lopu koskaan. Ihmisen kasvot on ehkä se, mikä on mua niin kuin kaikkein lähimpänä.